Moikka! Me päätettiin nyt tällä saralla tehdä mun tää meikkivideo. Että näytän vähän miten mä meikkaan ja sillä. Okei, ekana mä laitan tällaista Oriflamen Calming Face Cream, eli siis jotain tällaista kasvorasvaa, joka on muuten tosi hyvän tuoksusta. Rasvan jälkeen mä laitan meikkivoidetta. Mulla on Lumeen Natural Coden meikkivoide sävyssä 13 toffee. Ja mä levitän meikkivoiteen tällä ihme siellä. Ja sitten tätä meikkivoidetta ei tarvi laittaa kauhean paljon tähän sieneen. Näin. Puuteri. Ja se on tätä samaa sarjaa kuin meikkivoide ja sitten tääkin on tää toffee. Näin. Aurinkopuuterina ja poskipunainen mä käytän tällaista H&M. Mä taivutan ripsat ja laitan ripsaria. Ja mulla on taas tää Natural Coden. No, mulla on tällä hetkellä ehkä maailman huonoimmat ripsin taivuttimet, koska näistä lähtee koko ajan tää kumiosa irti, että ripset saattaa katketa. Ja sitten ripsari. Ja sitten viimeisenä mä laitan vielä kulmakynää. Ja se on tällainen H&M kulmakynä. Tää on tää vaaleampi ruskea. Näin. Ja sitten välillä mä saatan laittaa kajaalia, jos mä jaksan, ja silloin tällä
mä saatan käyttää jotain huulipunaa, mutta harvemmin. Tää on tällainen tosi pikainen meikki ja mä oon meikannut tällainen tosi kauan. Ei muuta kuin heippa!